Elikäs. Pari. Rahaa tohon noin ja katsotaan. President Ronnie has been kidnapped by the ninjas. Are you a bad enough dude to rescue Ronnie? Okei. Okay. Oi. Oi. Mitä tätä tän kanssa mennään? Käydään sen verran rikkaus tosta noin ja lähetäs menemään sitten. Ja kumala tätä on nyt sitten. Oh no. Tytsikkää. Vai sain, menikö se? Oh no, me ei päästä enää sinne uudestaan. Hyppääksä tänne enää hyppäätä? Au! Not bad. Yeah. Ai, mun meni henki. Au. Okei, okay, mun pitää jäädä tonne sitten. Nunchaku. Tämä on sitten kierretty Englannissa oleva peli. Tämä oliko se Urbanin legenda vaan, että nunchakut oli kielletty. East USA. Oh no, henki lähti. Katsotaan, tässäkin vois jollain tavalla strategioida, mut
Got it. Saati aikaakin. No ne. Dude. Ja näissä peleissä on hyvää, kun ne saa arcadeissa, kun eihän me mene oikeeta rahaa. Tietenkin se. Se, ettei jengillä ollut kotikoneita kaikilla ja nää oli huomattavasti kattoo nyt graafisesti huomattavasti niinku parempia, kun ne oli dedikoituja laitteita ja tietenkin. Dedikoidut laitteet ja tää oli, jollain aina oli parin kolikkoa oli varaa pelin kaks pääs pelaamaan. Yleensä ne oli sen verran vaikeita vielä. Mitä se saa? Jää kaipi. Joku se tekee vahinkoa sitten, kun sä kosketkin siihen. Rahaa. Noni. I'm bad. Pepetti pekotti. Noin. Minä sulle tennaria. Mitä kuinka monta?
Kukaan monta rahaa tässä on mennyt, mut... Aina mä toi MP osais paremmin selittää, miten nää vaatii näitten scrollitaustojen tekeminen. Täällä on joku oli liekeissäkin. Mennään tuosta sitten. Oi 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 oi. Kupsahtakaa nyt sinne ne. Kuinka sillä energiaa oikein on? Kuhtaatte se viime. Perusmopeja ei tarvi ihan kauheasti osuu vaan. Otaanko se nyt? Ei. Ei sit voinut ottaa sitten. Ui! Die!
Sinänsä tää juna aika ovella näköinen. Atomic Runner. Noin, eikä se oo siellä selvä, sitten mä jaksa tätä. Tai pelin kanssa saa loppuu rahaa kesken.